Vaan kaadut. Hyi hetkinen. Tää on paljon pahempi tää kaatu. Onhan nää nyt hyvin kiinni. On. Enää ei voi kääntyä toisinpäin. Voi kääntyä. Haluatko kääntyä? Joo. Joo, voit kääntyä. Eli sieltä teet vähän sellaisen kiertopotkun sieltä ympäri. Noin. Sitten vaan kaadut. Sitten siitä vaan kaadut. Pääset vaan käsillä irti. Pidätkö sä mua hetken siinä? No mä... Et pysty tekemään niin vai pystytkö? No siis voin pitää, joo. Joo. Joo, laita vaan toinenkin käsi. Joo. Ootko valmis?